Laske 15 käyttämällä parittomia numeroita. Okei. 1, 3, 5. Sitten tulee 7, 9, 11, Eiku. 13 ja 15. Good boy. Nyt. Ota vedet naamaan. No niin, mun pelottaa vedet. Nimeä 5 väriä, 5 Ei 5 sekuntissa 5 väriä. vihreä, punainen, keltainen, oranssi. Meni 5 sekkaa yli. Tänne näin, tänne näin. Noniin. Noniin. Oletko kakannut housuun? Tietenkin. Arpakorista tulee mulle tämmöinen kysymys. Kuka on sun julkis ihan? No niin, taitaa olla vedet naamaan. Venä hetki, No. Nimeä 3 eläintä, jotka alkaa K 5 sekunnissa. Koira, kani ja kaveri! Eli